Moi kaikille! Yritetään uudelleen taivojen siirtoa täällä käytävällä. Ja toivotaan, että nyt onnistuisi aivojen siirto. Tai heti tuo piikki tuosta. Ja saatiin varmaankin jo, ei saatukaan. Tuolta otetaan tuo piikki, no joo, ei saatu sitä. Tästä nyt tuolla. Niin. Saatiin tuo piikki. Hyvä. No saadaan tuosta. Noi. Noi. Ha. Ei ihan saatu vielä. Ja noin. No niin. Sitten pitää olla se. Ja toinen piikki. Ja voidaan sitten ottaa. Tekemään operaatiota. Suorittamaan operaatioa sen jälkeen. On tämä. Yes. No joo, se meni sinne, se piikki. Sitä ei saatu. Niin. Anna näin, piikki, piikki, piikki. Ruisku, ruisku. Rentyyrehdys, ruisku. On pituassa. Hyvä. Vaan tosta. Tua. No joo. Se meni sinne. Ai, hyvä mä. Tos on tuo. Niin. No siinä. Nytten. No joo, se olisi ollut tuossa se ruisku, mutta... Noo! Otetaan täällä. No, no niin. Ei saatu. Itsien kevät. Itsien kevät. Tuolla. Ampi. No joo. No joo. No. Tänne ruisku. Tänne ruisku, ruisku, ruisku. Merentyrehdys ruisku. Missä on? Merentyrehdys ruisku. Tänne näin. Juhu. Juhu. Siellähän sitä. No niin, alas siitä. Niin. Nyt saadaan sitten aloitettua tämä operaatio. No niin. Tästä näin. Joo. Hyvä. No niin. Niin. Itäri. Niin. Ruiskua. Ja, Niin, ota se siitä. Ei sitä. Ota se siihen tuo. Ja ruisku siitä. Inka. Et pistä itseäsi. Niin. Niin. Noin. Hyvä. Nyt tää varman päälle. Pelataan voitais tota... no joo. Meni vasara sinne. Vasara tuo... Timantti poralla, jos... Tai timantti sahalla, jos tähän nyt tulisi. Joo, ei tuo. Niin mennään tällä. Niin. Saa tuolta noin. Joo. Tuosta. Aha. Aha. Aha.
Toi se olis tuo timantti. Saa nyt olla siellä. Tästä näin. Tehtyä tällä. Näin. Näin. Joo, kyllä se tästä. No niin. Nyt ihan varmaan päälle. Tästä. Näin. Ja. Noin. No, tota. No niin. Sinne niin. Noin. No. Jatketaan hommaa. Tuosta noin. No joo, kyllä se tästä. Alkaa niinku menemään. Ihan hyvin. No niin. Niin. Joo, kyllä se siitä. Noin. No. Ai, tarvitaan ihan tuota. Pois. No niin. Ikkä sitten. Ruiskua. Tuosta. Noin. No niin. Sitten. Aivot täältä. Noin. Olisiko nää mitenkään järkevästi tuonne sivuun? Pysykää siellä. Aivot. No voi sit. Mä en nyt tuonne tuo. Tuota. Tarvitaan nyt sitten. Noin. Joo, siinä ei ole mitään semmoista, mitä tarvittaisiin. Tai olisi ollut, mutta... Niin siellä. No joo. No katsotaan, onko täällä mitään. Tuossa olisi mun aito, täältä. Saadaanko ne täältä? Ei saada. Ei sitten. Väkisi. Noitakaan ei saada tuolta noita aivoja. Otetaan tuosta noin. No niin. Sitten tuota. Joo. Ja tästä otetaan kunnon. Ote. Noin. No niin. Koittakaa nyt aivot siitä irrota. Tuosta noin. Ruiskua tuonne. Ruiskua noin. Hyvä. Ja sitten jatketaan hommaa. Tästä. Aivoja. Ei. Tuossa olisi tuo. No joo. Mä saatin tuo. Tästä parempi. Ote. No joo. Tuosta. Ote. Niin. Mitä? Ei hitsit. Uudestaan. Niin, tuota noin. Tuossa on vasaraa. Mutta se nyt vasaraa ei tarvita. Ensin pitäisi saada se ruisku täältä. Noniin, tietenkin pistin itseäni. Vakaan ruiskulla.
Mitä täällä tuo roiskuu? Ainakin. Niin. Noin. Hyvä. Nyt tuo. Mitä tarvitaan? Tuosta. Yes. Saatiin tuo roiskuu. Hyvä. Sitten. Tuosta taitaa vasara. Tuosta. Niin. Mikäs vasara siellä? No niin, tietenkin mä pistin siellä. Mitenkä ollakaan? Niin. Noin. Hyvä. Sitten tota. Tuosta tota. Otetaan nyt se. Timanttisaha. Voitais saada sillä vähän nopeampaa. Timanttisaha. Tai timanttipora. Eiku timanttisaha. Pädä pädä pädä. Niin. Tänne näin. Timanttisahavi. Tänne pi. Eipä tietenkään ole. Nyt sitten. Vasara laitetaan paljon mitään saara. Papa. No niin. Niin. Ei ole kyllä ihan hyvä idea. Hätimatti sahalla yrittää. Se olisi kyllä nopein systeemi. No, ei nyt ole oikein. Niin, siitä niin. Ruiskua, ruiskua, ruiskua. Noin. No niin, elikkä. Tarvitaan vähän parempaa. Vaikka vähän hitaampaa, mutta. Mutta. Tästä. Niin, tuoletaan nyt tuo hetkeksi ja nyt tuo ruisku tuosta noin ja pistetään noin. Taas. Näin. Tää on nyt vähän parempi harman päälle. Tehdä tämä. Tää nyt onnistus tällä kertaa. No niin. Ja ruiskua taas, ruiskua, ruiskua, ruiskua. Noin, noin, ja sitten taas jatketaan. Perheisön. No niin, tuosta noin. Ai, joo. Se tästä. Tästä näin. Niin. Noin. Joo, hyvä tää tästä. No niin. Joo, no niin. Hyvä. Sitten taas vähän ruiskua tuosta noin. Mahtavaa. Mitä? Aivot. Noin. Mahtavaa. Sitten tuota. Me tarvitaan nyt sitten tuota. Tai jollain leikata. Irrottaa ne aivot täältä. Nyt sinne varaan.
Niin, siitä niin. Niin. No voi hittaa. Taas menetettiin pop. Uusi yritys. Nähdään montako yritystä menee tässä. Nyt. Tarvitaan ruiskua. Otan nyt se ruisku siitä. Niin, ota se. Ai, hyvä. Älä pistä itseäsi. Ai. Sitten tarvitaan se toinen ruisku. Varmuuden vuoksi. Toinen ruisku. Tänne. Ruisku, ruisku, ruisku. Toinen ruisku. Tänne näin. Hopi, hopi. Missä olet? Toinen ruisku. Tipradadapa. Tapra. Ruisku. Niin. Sitten on tuo tarvitaan. Tuosta. Niin. Siitä. Antaa operaatiota tästä. Näin. Joo. Noin. Ja sitten tuolta. Joo. Piju. Tästä näin. Joo. Tästä tulee hyvä. Hyvää jälkeen. Ja tästä. Noin. Noin. Ja sitten tuohon väliaikaisesti. Ja sitten otetaan tästä taas. Otetaan ruisku. Näin ja pistosta. Noin. Noin. Ja sitten jatketaan hommaa. Tästä näin. No niin. Okei, tästä näin. No niin. Tuosta noin. Noin. Ai. Tuosta. Noin. Joo. Tästä tulee ihan hyvä. Hyvä. Taas vähän ruiskua tuosta. Noin. Pistetään noin. Joo. Ja tästä. Joo, sujumaan. Tästä ihan yli. Niin. Ja tuosta. Tästä. Ja tuosta. Noin. Noin. Joo, tosta noin. Hyvä. Tuosta noin. Joo. Ja tuolta. Ai ja tuosta vielä ja tuolta. Ja sitten. Ai. Ja ei tota varmaan enää tarvitse tota. Tässä siitä. Ai. Hyvä. Pistä se noin. Hyvä. Et pistä itseäsi. Sitten. Ai. Joo. Jätä ei saada mitään tuolta. Noniin. Kärkkäryt. Ai, no joo. Ei tullut mitään. Tänne. Tarvitaan. Näitä, tästä, näitä, tätä. Tää. No joo, meni sinne sitten. No niin.
tänne sieltä tuota. Niin, siitä. Ai. Ajaa. Kärry, kärry, kärry. Kärrypi, kärrypi. Ajoo. No, vaan heittää. No niin. Tänne. Kärry. Tänneppi. Tänne. Noniin. Täh. Saadaan tämä nyt sitten. Että Sari teki vähän järkevämmin. Otettua. Ja tuosta noin. Tuosta. Tästä. Näin. Tässä siitä. Noin. Nyt. Tuosta. Noin. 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 Pois siitä. Nyt tarvitaan ruiskua. Ruiskua. Tarvitaan ruiskua. Noin. Pistetään noin. Ja sitten tarvitaan aivoja. No joo. Ne meni sinne. Ne aivot. Noniin. Isä aivoja. Uudet aivot. Pop tarvii uudet aivot. Noniin. Tänne. Aivot. Aivot. Tänne. Noniin. Otan nyt se sieltä. Noi. Hyvä. Hyvä. Ja laitan ne sitten. Noi. Noi. Nyt onnistui. Joten. Joo. Saatiin nuo aivojen siirto. Ja seuraavassa videossa mennään sitten tehdään silmien siirtoa käytävällä. Joten se on, että niin peukuttakaa mitä piritte, kommentoikaa alas mitä tykkäsitte. Ja saatko sanoa tältä videon osin, että se on seuraavan videoon. Ja kiitos kun katsoitte. Moikka moi! Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!